No niin, se on lauantai ja nytpä tullaan tämmöseen paikkaan. Tänne paikalliselle salille. Siellähän minä en oo käynyt. Yhdesti kävin talavella, mutta kun mulla on sitä tuonne kaapalliselle salille sitten tuota korttia niin paljon jäljellä, niin pitää ruveta nyt käymään tiellä sitten. Tiellä salilla ja siellä on kaikki tarvittavat vehkeet. Tämä nyt ei mikään hienosta paikka ole niin kuin kaapallinen, eikä se tarvii olla. Pikkusen on muutettu tätä, että mä olen talavella tuolla niin kuin lavaan vielä on tämä sali. Siinä on semmosia ja semmosia ja semmosia. Hello! Terve! Terve kaikille! Kyykkytanko, kyykkyteline, siinä on penkki. Kylläpä me näillä pärjäämme. Yleensä en näitä niin salihommia minä hirveästi kuvua. Ihan sen takia, kun joku rupeaa neuvomaan heti, että miten reinataan. Niin, niin kuin on neuvonut noissa luisteluhommissa ja noissakin, että miten päin pidetään saavoja käsiä, miten ne on oikein kiinnitetty ja miten luistella oikein. Blää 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 blää. Mutta nyt minä näytin poikki, koska minä näytän pikkusen 2 kilon painoa. Tällä näytän, miten reinataan. Kyllä sillä jakso vähän. Pikkusen jakso tulee 2 kilon painolla, että pitää katsoa, jos tuota jossain vaiheessa saatais tehtyä sillä enemmän toista. Näin. Joo, kesäistä ilta. On ollut lämmin päivä. Toikka siinä. Tänne on reenissä käyty ja tuosta minä aina menen sitä yli. Ajattelin vennellä mennä tuosta toiselle puolelle yli, että minä kävelen salille, niin sinne tullut semmonen alakulämmin aina. Mukavasti. Tieltä nyt ei luistelemaan. Tuolla on hiekkateitä, mutta sitten jos aikaa luistelemassa käymään, niin pitää lähteä aatolla jonnekin. Ja siitä lähteä luistelemaan. Ja se pyöräkin olisi, jos sen pyörä hankkisi jossain vaiheessa. Vähän, eikö se niin, onhan taas suohan jonkun pyörä. Semmoisen hybridipyörän, niin sillä voisi sitten hurruutella Iisalammen nyt tieltä. Paljonko tästä tullua 20 kilometriä? Iisalammessa aina käyvä ja pilkkaat sillä pesis vaikka minne sitten. Joo. Kaikkihan semmoista kanavalta kahtomassa, kun tää laittaa sitten linkki tuohon videoon, niin pikku tonska, kun se nyt oli. Siellä on kalastusvideoita. Näyttävät ihan kunnon kaloja vetävät, ettei ne mitään pikku järvilohia ja tuommosia. Monen kilon järvilohia. Ja ne kalastetaan Ruotsissa ja tulee Värmlandissa. Vääneri ja Vätteri on ne paikat, niin se on sinällään hauska yhteensattuma, kun minä olen asunut sinne. Ihan vieressä. Väänneri ja Vätterin vieressä. Niin joskus katson, kun se Tonska aina kommentoi minun videoon, niin kävin kahtomassa, että mikäs mies tämä on. Minä en tiedä, että asuuko se pikku Tonska siellä. Värmlannissa sitten. Vähän tunnustelta, vaikka me emme näytti, että me lähti liekkätuun, en ole kysynyt. Mutta kyllä se Tonska varmaan selvittäisi, jos se katsoo videoita. Mutta siellä on kuitenkin semmosia kunnon kalastusvideoita.